tuu mukaan tutustumaan meidän suositumpiin patjoihin ja katsotaan miten ne eroavat toisistaan. Mennään katsomaan. Pulse Latex on kotikäyttöön suosituin petauspatjamme. Se on luonnonkumista Belgiassa valmistettu erittäin hengittävä lateksipatja. Se sopii erityisen hyvin jäykän jousituksen päälle tuomaan pintapehmeyttä. Pulse-tekniikka tekee patjasta erittäin korkealaatuisen. Memory Foam petauspatja muotoutuu nukkujan mukaan. Se sopii erityisesti selällään nukkuville sekä Memory Foamin ystäville. HR35 on suosituin petauspatjamme hotellikäyttöön. Se on vähän paksumpi, joten se tarjoaa riittävästi pehmostetta myös painavammalle nukkujalle. Patjassa on 2 puolta, pehmeämpi ja napakampi. Superior-sarjan patjat edustavat petauspatjojen premium-luokkaa. Niissä käytetään paljon luonnonmateriaaleja, villaa, puuvillaa sekä jousikerroksia optimaalisen hengittävyyden ja mukavuuden saavuttamiseksi. Niistä löytyy kaikista talvi- sekä kesäpuoli. Showroomilla sä pääset testaamaan kaikki nämä petauspatjat itse. Eli varaa aika, niin meidän asiantuntijat auttaa sua löytää sulle sopivan yhdistelmän.